Punaiset jalanjäljet. Kaukana jossain on pikkuinen mäki. Siellä asuu teletappiväki. Yksi. Yksi. Kaksi. Kaksi. Kolme. Kolme. Neljä. Neljä. Teletapi. Hei hei. Teletapit telmimään. Diivitaavi. Diivitaavi. Hipsu. Hipsu. La la. La la. Pai. Pai. Teletapit. Sanovat hei, hei. Hei hei. Iso sali. Minne teletapit menivät? Diivitaavi. Hipsu. Lala. Pai. Ilman kenkiä ja sukkia. Tule, Penelope. Sinun ei pidä kiirehtiä. Ota aikasi. Kokeile, miltä se tuntuu. Se tuntuu narskuvalta. Tule, Penelope. Löysin polun. Hups. Ole varovainen. Tuija. Miten pääsen alas? Hyppää vain. Hyppää siitä. Wow. Hups, sehän oli valtava. Daniel jätti jäljen. Minun pitää seurata polkua. Näin kiviä. Osaan tämän ihan itse. Täällä ollaan. Kävelen lätäkön läpi. Tämäkin narskuu. Minä hyppään lätäkköön. Osaatko sinä? Hyppään lätäkköön. Katso, äiti. Katso jälkiäni. Sinun pitää pestä jalat, Penelope. Olet ihan mudassa. Hei, katso, katso! Löysin kiipeiltävää. Täällä on hana. Puussa on hana. Hui. Valmista hei, tuli. Hei, hei, hei. Hei hei! Uudestaan! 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 Hei hei! Uudestaan! Hei hei!
Penelope. Löysi polun. Hyppään lätäkkään. Katso jälkiäni. Sinun pitää pestä jalat, Penelope. Täällä on Hana! Hei hei! Hei hei! La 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 la. Hei hei! Hupsis! Katsokaa! Eräänä päivänä Teletappimaassa Laalaan jalat olivat mudassa. Oh, jestas! Sitten jostain kaukaa ilmestyi jotain. Oh, mikä se on? Oh, mikä se on? Se oli matto. Oh, matto! Kuinka ihana matto! Ihana matto! Laala halusi kävellä matolla. Ohoho, Laala kävelee matolla! Voi ei. Katsokaa. Laala jätti kuraisia jalanjälkiä matolle. Hupsiis! Kuinka kurainen matto? Oh, kurainen matto. Oh. Laala tiesi mitä tehdä. Hän lauloi erityisen laulun. Oh, Laalan erityinen laulu. La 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 matto. La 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 la. La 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 matto. Matto oli aivan puhdas. Aivan puhdas. Kuinka puhdas matto? Puhdas matto. Sitten matto katosi. Oh, noissa on. Hei hei matto. Sitten Laalaa kuuli pirinää. Oh. Se oli tappipuhelin. Tappipuhelin! Tappipuhelin! Tappi! Tappi! Tappipuhelin! Hipsu! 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 Tappipuhelin! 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 Pai! Pai. Herätys. Pai. Herätys. Tappipuhelin. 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 Kiitos, kiitos. Hei, hei, Laala. Tappipuhelin. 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 Hei, Tiivitaavi. Hei Hipsu, hei Pai! Hei Laala! Tappipuhelin! Tappipuhelin! Kenen vuoro on vastata tappipuhelimeen? On Laalaan vuoro vastata. Laala! Hei hei! Hei hei! Hei Laala! Hei tappipuhelin! Laala, on tappipuhelintanssin aika. Hei Teletapit! Hei tappipuhelin! Poissa on! Teletapit pitävät tappipuhelin tanssista. Tappipuhelin tanssi!
tanssi! Tappipuhelin tanssi! Ja teletapit pitävät toisistaan hyvin paljon. Iso halli! Iso halli! Teletapit nukkumaan! Teletapit nukkumaan! Hei hei, tiivitaavi. Hei hei. Hei hei, Hipsu. Hei hei. Hei hei, Laalaa. Hei hei. Hei hei, Pai. Hei hei. Hei hei, teletapit. Hei hei! Hei, hei. Aurinko laskee mäkien taa. Teletapit menevät nukkumaan. Hei hei! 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 Hei hei!